läsnäolijat. Suomen marsalkka Carl Gustav Emil Mannerheim täytti 75 vuotta 4.6.1942. Hän ei olisi halunnut viettää juhlapäiväänsä sotatilan vuoksi, mutta maan hallitus sai hänet taivuteltua kuitenkin näihin tähän tilaisuuteen. Ja tilaisuus järjestettiin salassa täällä Imatralla kaukokänteen osalta Saimaan rannalla. Vuonna 1983 sotaveteraanit Raimo Kukkonen, Pentti Halle ja Reino Ikävalko ryhtyivät puuhaamaan tapahtumalle muistomme. Ei vois arvata, voi maailmassa löytää kuin tämä köyhä kotimaa, jonka kauniiks on kasvatellut tahtojemme työ. Hallitus on myöntänyt teille Heikki Mikael Albertson veteraanivastuu ry:n kultaisen ansioristin. Kiitoksena ja tunnustuksena merkittävästä ja pitkäaikaisesta toiminnastanne sotiemme veteraanit keräyksen hyväksi. Mailla verta vuoti vie.